No niin, mange hispaa vaan kaikille ja normaalit ihmiset on viettänyt venetsialaisia ja kaikkia muuta mukavaa, mutta mulla on ollut näitä hispan-vaihtoja nyt tässä poikkeuksellisen paljon jostain syystä. Eli vuokralaisia on vaihtunut ja nyt 1.9. niin tulee 7 uudet asukkaat ja tässä videossa nyt tsekkaillaan vähän näitä kämppiä, mihin kuntoon nämä on jäänyt ja onko täällä pinaattilattia syötäväksi asti ja jätetty elämänviisauksia seinille. Sen saa nyt tänään nähdä, että mitä kaikkia eistää löytää. Nyt ekana ollaan täällä kämpässä, mihin viimeinen video loppui, eli on täällä vähän tehnyt remppaa ja siivoilu. Eli me ollaan täällä Talvikankaalla Pyrytiellä, eli suomeksi Piritiellä, ja tämähän oli se, mikä oli jätetty aika hyvin siivoamatta, niin siihen värkkäsin maustekaapin ovia, joka puuttu. Nyt se on ihan fiksu, ja nämä alakomerat Oulun kalustepojilta kävi hakkeen, nää oli niitä oikein niinku turpeita ovia, niin ne värkkäili uudet ja täällä oli niitä, joku kommenteissa tiesi sanoa, että on jotakin mandeloita, niin nuo seinät fiksaili ja ei ole enää mandeloita mitä ihme hieroglyfejä ne olikaan niin seinillä ja samoin nämä seinät vetäisi valkoiseksi pikaisesti. Tuohon oli semmonen kittikasa tuo nurkka, niin se nyt on pikkusen fiksumpi. Tämän kaapin oven myös hakkii uuden ja tuohon tein tuollaisen paikkamaalauksen. Vähän tuo ovimaali on näköjään eri väristä, mutta ei sinne enää reikää ole. Täällä on myös uutta ovia. Nämä oli tosi turpiat nämä ovet ja nyt nämä on MDF on nakeltu pois ja nuo on laminaattia nuo uudet ovet. Mutta silikonit pöllätin, tarkastelin läpi ja laitoin kanssa silikonit tänne nurkkiin uudet. Että kylläpä tää nyt uuden vuokralaisen kestää tässä kämpässä asustella. Tästä tuli ihan semmonen perusfiksu. Ja kaikkia koloja vähän kittailin piiloon, että taas menee toviaikaa. Toivotaan, että uusi vuokralainen viihtyy. Tässä kun näitä vuokralaisia taas vaihtui, niin mä silloin kerran yhdessä videossa sanoin, että yhdenlaisen rankkauksen voi tehdä jo puhelinnumerojen perusteella, että jos on 041 tai 046, niin siitä voi jotakin päätellä. Ei kaikkia. Se on vähän semmonen ensivaikutelma siihen suuntaan, että mitähän tapahtuu. Mutta sitten sanoin myös sitä sähköpostista, että jos on joku sähköpostiosoite, joku Parta Jeesus, niin ei se hirviä luotettavaa kuvaa anna, mutta nyt mä oon tehnyt uuden havainnon, mitä mä en ole ennen yhdistänyt, niin aika paljon kertoo sekin, että minkälaisella autolla vuokralainen tulee, että kerranhan se yksi porukka tuli mukaan jollakin työautolla, se oli joku lainassa oleva Virman pakettiauto, hän on töissä, no sehän oli vaan lainassa, vai oliko se koeajolla sillä, mutta ja se vauvakin oli mukana, eikä sillä ollut edes omia lapsia, mutta se oli niinku lava-asteena, että tarvii nopeaa kämpää ja vetos tunteisiin se laina vauvan kanssa, mutta tämmönen niinku positiivinen asia, niin jos ihminen tulee ranskalaisella autolla, niin Peugeot, Citica, Renault, niin semmonen on hyvä vuokralainen, koska se on tottunut niihin vikkoihin. Se ei niinku turhasta narise. Jos joku vikavalo pallaa, niin se ajelee menemään. Se ei niinku turhia soittele, että täällä joku sarana narisee tai pattereista kuuluu vähän lorinaa. Se on niinku ranskalaisen auton omistajalle niin ihan arkipäivää. Niin jos tätä niinku muutkin vuokra-antajat kattelee, niin
miettikääpä, ne joilla on ranskalainen auto, niin ne vaan siirtyy paikasta toiseen. Ja ehkä ne on semmosia poheimeita muutenkin, mutta ne vaan sitten etsii asunnoltakin sitä, että ne assuu, että ne ei turhia niuhota. Mutta mä oon tän ennenkin huomannut, mutta ne on aika aitoja ihmisiä, mutta kyllä se niinku joku Renaultti, kun tulee pihalle, niin vikavaloinen, niin takalamput pimienä ja vilikuttaa jarruvalot ja vilikut sekaisin, niin ne ei niinku ihan pikkuasioista narise. Että kattokaapa, tuutte huomaamaan, että sitä voi niinku yleistää myös siihen vuokralaiseen muuhun vaatimustasoon, että ne ei niinku kaikesta soittele, että jos joku paikka vähän repsottaa, niin ranskalaisten autojen omistajat, niin ne on hyviä vuokralaisia. Tähän kämppään piti tehdä 4 avaimet, niin tää aina, vaikka ne lukkoliikkeet niitä osaa kopioida, vaan ne aina muista näitä hiuon, niin pitää ihan testata, että nämä kaikki käy. Tuokin on niin uusi ja karkia oloinen, mutta kyllä nämä nyt onnistuu. Avaimien teot. Tämä hispa on tältä osin valmis ja katsotaan kuinka kauan tässä asukas viihtyy. Tässä samassa yhtiössä nyt vaihtuu 3 vuokralaiset, niin mä lähden kattelemaan noita muita. Tämä varastohan oli ihan täynnä niitä kaiken maailman romuja, niin täältäkin lähti iso kuorma niitä sänkyjä ja alusvikaisia kustuja, läpikustuja, patjoja ja muuta. Ja kyllähän niitä on mahtava viedä kaatopaikalla. Hyvänen aika. Just vielä huomasin, että mulla on jäänyt tänne maalitäpliä tänne tullut vähän lattiaan. Näistä se ei muista varmasti sijoituspodcasti 8% tuottoihin tyytyvä keelitukka, joka teettää kaikki remontit ulkopuolisella, niin ei muista puhua, mutta minä näitä nyt kynsin täällä vielä viime hetkellä irti, että nämä saa fiksuun kuntoon, ei jää mitään jälkiä, mutta itsehän mä oon polkuni valinnut, kun mä nämä kaikki työvaiheet yritän itse tehdä. Perkele tän lujaa toki täplä. Tässä aina muistaa käyttää enemmän sitä suojapaperia, vasta mukaan on niin, että ei se varmasti valu. Kyllähän niitä tahtoo rapaatissa roiskua. Ei niistä sijoituspodcasti juttuista niin kannata välittää ne kauluspaitamiehet, niin ei niille taja jää omistamisen ilo, jos ei mitään itse tee, niin minä sitä kyllä silloin jää mitään. Kylläpä ne nyt maalitäplät lähti lopukin noista melko lailla. Täällä edellinen vuokrainen oli sanonut sähkösappari irti. En jaksanut ottaa tähän muutamaksi päivää sähköä, vaan tehnyt täällä ihan luonnonvalossa ja akkukoneella hommia. Niin vähän niinku pimiöitä töitä. Ite tehnyt pimiöitä töitä, niin kyllä tämä nyt kelepaa. Niin siksi täällä aina rapaatessa roiskuja jää näköjään tämmöisiä maalitäpliä, mutta tämä hispa on valmis. Jos tässä nyt joku YouTube-suodati verottajalle raportoi pimeistä töistä, niin itsellehän saa tehdä hommia pimeitä töitä. Tämä olikin se kämppä, josta mä tekin se esittelyvideo ja moni kommentoi, että vuokra on hirveän pitkä, mutta se menikin heti ja siellä on jo uuden vuokralaisen romppeet, niin ei me sinne viiti mennä. Tuolla on yhdellä vuokralaisella vielä muutto käynnissä, niin antaapa muuttaa rauhassa. Mennään illemmalla. Tähän yhteen kämppään nyt muutti Renaultin mies ja tässähän se nyt nähdään tää mun teoria, että kattelin vähän ola yli, että siellä oli vikavaloja aika pitkälle,
Ja mä luulen, että se on varsin tyytyväinen tuohon, vaikka eihän se mikään uusi ole. Se 25 vuotta ollut vuokralla, mutta mä epäilen näin, että ei kuulu narinaa minkäänlaista, vaikka siellä pikkusen onkin kaikenlaista niinkö fiksattavaa, mutta kaikki toimii, mutta onhan siellä sitä naarmua ja käytön jälkiä. Mutta ranskalaisten autojen omistajat, niin niissä on semmonen sisäinen mangehispa assu, että ne ei ole niinkö pienestä moksiskaan, niin laittakaa merkille. Se on ihan niinku fakta. Mä en ole tätä niinku saanut vaan muotoiltua tähän. Mä oon sen havainnon tehnyt aikaisemminkin, mutta 30 vuotta kun näitä on vuokrannut, niin joo, silloin kun ne tuli rättisitiikalla suurin piirtein katteleen kämppiä, niin kyllä sen huomasi, että ei niillä oikeastaan ollut, kun se paskeri vähän sillä vinossa ja ehkä joku viinipullo kiiluu mielessä, mutta kyllä ne on aika semmosia lupsakoita. Kun Oulussa sanotaan, että on lupsakka ihminen, joka on semmonen rento ja kaikkien kanssa toimeen tuleva, niin ne vaan assuu menemään ja maksaa vuokrasa. Ja semmoista. Nyt mä tulin pikkusen hakkeen purtavaa ja lähden kohta jatkamaan. Nyt on pikkuostokset tehty tästä lähisalaista ja taas mennään. 7 muuton viikonloppu, niin kyllähän se vaatii tää hispaa erikoisen. Ei sitä muuten tästä ei kyllä jaksa tätä hommaa tehdä. Tämä on yksi herkku nykyään. Muistui hyvä juttu mielenkä. Joskus 15 vuotta sitten lähdettiin työkavereiden kanssa Lapin retkelle ja me mentiin johonkin semmoiseen riistaravintolaan Levillä ja oltiin pikku pienissä eikä nyt ihan niin pienesäkään ja ne mainosti siellä sitten, että siellä on kaikenlaista erikoista. Oli karhua ja muuta tarjolla ja ne sitten sanoi, että niiltä löytyy suttakin ja me katseltiin toisiamme silmiin, että kukka ei ole syönyt koskaan sutta. Ja tilattiin sitten susiannokset ja no, eihän siitä me oltiin aika pettyneitä, kun sieltä tuli sushia. Mutta se Lapin tyttö ei osaa siihen sushiin laittaa sitä hoota. Se kyllä tukkii sitä kaikkea muuhun sitä hoota. Mutta sushista oli tullut susia. Se oli kyllä aika sillain niin erikoista susia, että se on jäänyt sillain mieleen. Ja siitäpä onkin tullut sitten semmonen omatekoinen versio, mitä on tullut aina värkättyä. Että se oli semmoista niin riisiä ja lohta, jotain kraavilohta. Ja se oli vähän semmoista niin puurua olisi veillyt naamarin. Niin se ei ollut semmosia perinteisiä niin palleroita ja semmosia rullia, vaan metsämanit ja muut, niin nehän kärventää siellä vaunussa niitä popcorneja ja välillä käy kuseilla, mutta mä en nyt ala tässä videolla mitään kokkailee, mutta maistakaapa joskus semmonen herkku, että se onnistuu ihan lähikaupasta, niin riisipuuro ja siihen vetää sitten vähän niinku kraavilohi sliceja sillä lailla, että teette semmosia ohkaisia sliceja, niin se on hyvin lähellä sitä Levin sushia, mitä ne mainosti meille suteena. Mutta aika hyvän makuune semmonen annos tulee siitä, niin en rupia kokkailemaan niinku metsämanit ja kumppanit ja kuseksiin tuolla missään vaunun takana, mutta testakkaa. Mä lähden nyt vankistaa olua ja kohta jatkuu tarkastukset. Siitä voisi tehdä semmoisen hispaa erikoissushin, kun vähän sliceja laittaa vielä pinaattiohukasta. En ole vielä ikinä kokeillut, mutta voisi olla muuten aika hyvän makuun. Semmoisia ihan kuutioita, vaikka pinaattiohukaiskuutioita. Hispan sutta. Tässähän tuli pikku tauko tähän videoon, kun riisipurot, lohet ja pinaattilätit oli vetästy naamaria. Menin sitten kattoo noita muita kohteita, niin alkoi tulla vähän rankempaa huumoria. Oli pikkusen
pikkusen oli paskottu kämppiä ja mä päätin nyt, että mä teen niistä omaa setiä, että oli aika hyvin hajotettu, mutta oli myös sitten niinku yritetty korjata ja peitellä niitä vaurioita. Mutta kaikkia mitä ihminen vaan niinku keksii, niin oli pattereita revitty irti, kaukolämpöpattereita seinästä ja nyrkillä hakattu ovia paskaksi ja seinään reikää. Ja niitä sitten oli kitattu aika tyylikkäästi ja näistä tulee nyt oma video ja toinen paikka oli sitten kyllä semmonen niinku siellä olisi oikeasti pommi räjähtänyt, mutta mä teen niistä uutta settiä, joten pysyhän kanavalla, jos haluat nähdä vähän rankempaa huumoria. Mä rupean varmaan viikonloppuna koostaa niistä joku pätkän, kun kerkiän. Mutta tämä oli tämmönen video tällä kertaa, mutta katsotaanpa nyt minkälaista remppakohteet niistä tulee ja remonttia tulee riittää. Ei mitään, mukavaa keskiviikkoa kaikille ja ollaan kuulolla. Mangen hispa.